Green Drivers, nimikin sen kertoo. Meille myös ekologiset arvot ovat tärkeitä. Siksi pyrimme kaikessa tekemisessämme luontoa vähiten kuormittavaan toimintaan. Ajamme ja opetamme ympäristöystävällisesti. Meiltä saat ystävällisen, yksilöllisen ja ammattitaitoisen opetuksen, mahdollisuuden vaikuttaa joustavasti omaan opetusaikatauluusi, nykyaikaiset ajoneuvot ja opetusvälineet sekä kehityksen kärjessä olevan tietotaidon. Moderni ja dynaaminen täyden palvelun autokoulu Espoossa. Tervetuloa meille autokouluun. Löydä onnistumisen ilo osoitteesta www.greendrivers.fi.